Terve teille tässä nyt, me katsoin, kun olette siellä parat paikoille, että olette siellä aika yleensä parat. Tässä on aina. Siinä aina. Siinä että on keskellä. Siinä saatte olla. Haluan näin, että. Tätä näin pois päin ja tätä. Hei, terve teille pit. Mä voin sanoa pitkästä aikaa, koska sitä ei ole pitkää aikaa. Ja terve teille jälleen kerran. Nyt on päivä, mikä on. Tossa on nyt 5.12. torstaa voikin näyttää teille. Tossa. 5.12. on tota noin ja tosiaan torstai päivä. Kello se on 18.55. Ja paljon taas käy takaisin. Ja näin tässä tosiaan niin mä ostin uuden kameran siis tämmönen Aksekamera, en verran. Muistaen 2013 on tää. Taisi olla. Tuo 113 oli muuten tää malli. No. Tässä on vuodella kameraa tullaan käyttämään jatkossakin niinku ihan oikeestikin mä aika monet tekee, niin missä mäkin teen täällä, että sitä Sony videokameraa käytetään reissukamera matkakamera, eli sen reissien matkoja kuvataan jostain. Tuolla kuvataan reissuja ja matkoja, niin kuvataan sillä tai jotain paikkoja tai uusittuja reissamatkoja, niin sit tai paikkoja tai kohteita, niin sit kuvataan sillä. Mennään siellä juttuja tehdään. Mut sitten kun kuvataan täällä tämmösiä niinku kuulumisia tai terveydyksiä tai päivän mietteitä, niin sitten täällä se on aktiokameralla mennään. Ja poispäin. Eli aktiokameralla mietteet ja tällaiset jutut ja kuulumiset ja päivän kohokohdat ja sit niinku tossa Sony videokameralla tullaan kuvaamaan reissut ja matkit ja kaikki muut paikat missä käydään. Tiri. Näin poispäin. Tällaista. Tälle ei teki aika moni. Kiinni minäkin. Mä lähdin tästä innostuneeksi, niin mä olin tyytyväinen, että tässä saa 720p kuvattua ja näin poispäin, mutta mä lähdin katteleeni. Ei mitään ihmettä, se tarjoakin 1820. Sitten. Joku oli kirjoittanut väärin, mutta kyllä tarjoaa 1820. Ei se mitään, ei se meitä haittaa, sit käytetään 1080 vielä, parempi aina parempi. Joten sit saadaan 1080 kuva. Ykseläinen. Äänit on mitä mainioin. Tausta saattaa kuulla tässä, mutta ei haittaa äiti katsoa tuolla, että on niin verran sanottu, kun ottaa älkää häirittykö siitä, se on elämäläinen. Mut tosiaan, tuli tää Liuta Sanomat V! Täällä on juttuja kaikkia uutisit ja muun muassa sitten uutisia Linna julistaa vaikka muistakin jutuista. Sitten tää tuli mukaan, että mä ainakin yleensä Linnan julin aikana. Ja sitten tietoja vaikka muitakin juttuja, mitä ollaan. Ja myöskin niitä plus Linna Extra, eli Linna Juhden Extra lehti. Voisi näyttää, tässä on niin. Voisi tehdä kansalle valoa. Kansalle valoa! Näin. Mitä tapahtuu? Tää kuuluu kun... Alkaa valkata purkautumista. Etnä purkautuu vielä voimakkaan. Mut siis täällä... Linnanjuhlat kautta aikain. Yeah.
Joo, eli tää oli tää ihan, mä tykkäsin, että kattokaa täällä tää. Missä on tuolla? Tämmönen. Linnan tota noin niin. Kartta, linnan kartta. Linnan kartta tässä. Juu. Tää on makea, täällä on tämmönen, ootko mä näytän teille, täällä on tää. Eri kuvia tästä, eri vuosista, uhansista. Helpoista. Siinä oli mun mielestä toi. Siinä on vaimea sitten, että ei vesumattila ole. Ei tässä. Oli tietenkin täällä tämmönen ihana, että miten. Miten tää eteni tää metroa se täällä tässä. Siinä oli mielenkiintoista, että miten tää eteni tää metroa. Näin, tosiaan. Hei, tällainen linnan ekstra juttu. Mut hei, tällainen meno mulla täällä tänään on ja tota noin, niin kyseessä on mitä mahtavampi meno ja oikeesti täältä lähdetään ihan kuule mahtavin G-meno menemään. Mahtavaa tulla olevaa. Mut siis mä olen täällä tänään, siis on perjantai, kun mikä torstai. Tei kun keskiviikko, anteeksi, keskiviikko on tänään ja 5. päivä 12.2018 ja keskiviikko ja tosiaan kellohan se on 19.02. Joten mennään täällä, täällä kattelemme täällä muuten. YouTubessa katsoin täällä muuten Volkan alkoi purkautumaan tuolla Etna alkoi paljon itäläistä purkautumaan. Eilen se näytti merkkiä vähän, että purkautui, että se alkoi vähän purkautua, että sitä siipu. Nyt se niinku alkaa purkautua oikein kunnon voimakkaammalla voimakkaammalla. Oikein niinku suihku alkoi kunnolla voimakkaammalla. Kunnolla voimakkaammin purkautumaan. Katsotaan ne käytä. Se tässä on epäsikä. Ja näin poispäin, mutta tätä rataa ja sitten mä katson täällä myös videoita, eräiden henkilöiden videoita, jos en tiedä saako sitä mainita video nimellä, mutta mä nyt olen sen etunimellä mainitsen. Tai toki on, jos ne nyt on tuolla kirjoitettu etusekunnan, että kun tiedät, että se ei ole mitään on, mutta katson nyt yksi paljon videoita, että mä oon tässä keskityn videoita, mutta tässä. Joo. Tällaisia mietteitä mulla on ja sitten täällä muun muassa käydään tämä Ilta-Sanomien lehti. Ilta-Sanomien lehti täällä. Aha. Se on
This price on a new turbo is around £600 to £800. I've done some serious online sit them. I brought the turbo back on, taking care to make sure the unit is clean and no foreign bodies have got inside. I wager this will kill our sub engine once and for all. 3. Trinejulist oli kertaheitolla kiinnostavat. Kutsuvieraita odottaa tänä vuonna tiukka tilanne. Et kaksi valintaa, kumman ne valitsee? Mikä tää on? Okei. Moni saattoi kuvitella, että tämänvuotiset linjajuhlat olisivat vähän laimia. Laimia, että näyttävien 100-vuotisjuhlallisuuksien jälkeen. Mutta hei! Siitä presidenttipari piti huolen, että niin ei tule käymään. Presidentti Sauli Niinistö ja Rouvani Hauki valitsivat tänä vuonna teeman, jota kukaan vieraista ei voi jättää huomioitta. Teema on yhteinen ympäristömme ja jo teeman muotoilisuuksia muotoilusta selviää, että ympäristön hyvinvointi on meidän kaikkien huolemme. Aiemmat itsensä julkaisuanoton teemat eivät ole näkyneet lainkaan niin selvästi kuin nyt. Linnassa jopa kaikkein varjelluin salaisuuslinnan pooli on kokenut muutoksen, koska sitä haluttiin luomua. Ympäristötevällisyys näkyy paitsi lisääntyneinä luomutuotteina myös vähälihaisena tarjoilma sekä ympäristöystävällisinä pakkauksina, koristeluina ja kuljetuksina. Muun muassa Jenni Hauke pukuhan on koivusta tehty. Et näin. Odotan innolla, mitä sitten tulee olemaan, kun on tämmöisiä puutuotteita ja muita luonnontuotteita, niin yleensä saa näyttää eri hienommalta, että yritän odottaa, että mikä olisi hienoa tyylisä nähdä. Se tuloksi kumman idyllisiin näköisiä tyylejä lopaa tuollakin. Se on sen mahtavaa. Se on niin, että mä olisin tykkäänyt. Uranet ja paparibii, mut joo, tällaista. On päivän mietteitä täällä kattelen ja tosiaan sitten mitäs muuta, en mä oikeastaan muuttais oikeastaan nyt oikeastaan muuta kuin. Mutta se on vasta. Mikä sinunkin suosikkisi? Mutta ei mitään, mutta ei oikeastaan mitään. Tässä sitten mennä ja tosiaan suklaata. Mulla on täällä kismettiä löytyy. Jaki, kattu.
tiiä. Mutta mennään tällä eteenpäin, nähdään sitten ensi videon parissa, mikä se onkaan. Tällä tämmönen päivän kuulumisvideo. Moi!